Morjesta. Tällä kertaa esittelyssä on Nextorch MyStar 550 ladattava otsalamppu. Näppärän näköinen paketti. Hiina näyttää tosi hyvältä. Varmaan tosi hyvin pysyy erilaisissa pipojen päällä tai kypärän päällä, kun on hiina täällä tosiaan jakaantuu takaa leveämmälle. Tämä on mielenkiintoinen lamppu. Täällä on lampun virtanappi, mutta hetkinen, eipäs lähdekään päälle. Mutta ei hätää, tässä on näppäinlukko. Se on sijaitsee täällä akun yläreunassa. Täytyy painaa tätä harmaata nappia. Muutama sekunti punaiset valot vilkahtaa, jonka jälkeen lähtee valo sitten täältä toimimaan normaalisti. Ja täällä on kätevät kulman säädöt, löytyy sitten valokeilan säädön lisäksi. Latausportti sijaitsee täällä akkukotelon pohjassa. Muovi läpyskellä suojattu sinne micro-USB-johdonpää. Ja sitten tosiaan täällä on tämä takavalo, minkä saa tästä aktivointinapista myös päälle. Päävalossa on sitten vielä se SOS-toiminto, eli kun valo on pois päältä, pidetään pohjassa yhtäjaksoisesti muutama sekunti, alkaa vilkuttamaan sossia. Voi ruveta odottamaan pelastajia sen jälkeen. Ja sitten vielä semmoinen tosiaan tuossa alussa, ennen kuin lampun ottaa käyttöön, niin tosiaan oli tämä näppäinlukko täällä, mutta sen näppäinlukon pystyy myös aktivoimaan, jos lähdet vaikka reissuun ja haluat, että se otsalamppu ei mene turhaan siellä matkalaukussa päälle. Niin sama akkukotelon aktivointinappi, painat sen pohjaan, pidät sen pohjassa. Tulee tommonen tiheämpi syklinen punainen vilkkuu siellä. Eipäs lähekkää taas päälle. Se on taas siinä samassa alkutilassa, mitä se on silloin, kun otat sen paketista. Ja taas sieltä lähtee painaa muutaman sekunnin, punaiset vilkahtaa ja lamppu on taas käyttökunnossa. Mainio tuote, suosittelen.